Joo, ei kai tässä auta, kun pistää kovaa vastaan. Yksinkertaisesti laki saatavien perinnästä sanoo, että velallisella on oikeus pyynnöstä saada velkojalta maksutta ajantasainen tieto velkojensa kokonaismäärästä ja perusteista. No, näitä ei ole toimitettu. Ja sitten laki sanoo myöskin näin, että kuluttaja saatavaa perittäessä velallisella on oikeus pyytää perinnän keskeyttämistä ja asian siirtämistä oikeudelliseen perintään. Ei ole suostuttu. Ja koska laki saatavien perinnästä sanoo yksiselitteisesti näin, olen pakotettu tekemään Lindtroffista rikosilmoituksen. Ja kun tämä on nyt näin laajamittaista, tämä Lindtroffin häiriköinti ja lainrikkominen, niin korvausvaatimukseni on vaatimattomat 1500 euroa. Myös kuluttajalaki sanoo näin, että kun nyt kuitenkin olen asiakkuussuhteessa tämän kyseisen firman kanssa, ja minut on tällaiseen asiakassuhteeseen laitettu ilman, että olen itse sitä halunnut, niin lakihan sanoo näin, että mikäli tuotteessa tai palvelussa on virhe, se on korjattava ja kaikki tästä aiheutuneet kulut on kuluttajalle korvattava. Nyt on rikosilmoituksen tekoaika. Tää on nykyään niin nopeeta toimintaa täällä, kun on saatu nämä palvelut toimimaan. Eli toisin sanoen, niin kun lähdetään tästä liikenteeseen, että lain kohdat, mihin tämä on vähän hankalaa taas yhdellä kädellä tämä toiminta. Eli laki saatavien perinnästä 4a pykälä. Velallisen oikeus saada tietoja. Ja 4c. Velallisen oikeus pyytää kuluttaja saataman perinnän keskeyttämistä ja oikeus pyytää perinnän keskeyttämistä ja asian siirtämistä oikeudelliseen perintään. He eivät tähän suostu, he rikkovat siis lakia. Katsotaan, miten pallo lähtee pyörimään. Korvausvaatimuksena todellakin 1500 euroa Lindtroffin toiminnasta, koska ovat aiheuttaneet taloudellisia tappioita.